mugs. Recordaaks tää? No ei vittu mene! Se on tietokone. Se on tietokone. Tässä on näppäin, mitä sinun pitää kautta. Ja tässä on hiiri. Vai niin? Näin. Opetat kolmiehen pelaamaan. Mites tällä pelaat on? Paina tuossa. Ei vittu, mä inhoan tätä peliä saata. Ei tää peli yli kaiken. En oo tätä peliä enemmän kuin GAY! Joo. Nyt mä vaan kuulen kävelyn. Slend. Noni, sinne päivä. Hei, mitä sä sutuut siihen? Tää on mun video, vittu painu helvet. Mä en oo tätä. Vittu, tässä on paskat kontrollit, saatana. Tää niinku heiluu itsestään sun. Tässä on paska sensi. Kato nyt, niinku mä hiilut, niin... Vittu oikein, paista paska. Mitäs juosta? Ai näin. Tietenkin. Tietenkin. Perus FPS. Näin mä näen. I can see. Fuck. Niitä lappuja, poika. I'm dreaming. Paperia. I'm dreaming. Lappu on paperia, jossa on kuva. Ja painu helvettiin. No niin. Neljä. Painu sitä vierestä pois. Hei jätkää, painu helvettiin. Mitä sä stalkkaat mun? Ei mitään. Tankki. Torpake! Mene sinne, saatan! Mene pois! Tun... Pelle, saa. Hei, Pelle! Mene pois, Pelle! Hei, Rauno, ota toi pois tosta. Haista paska, sä jäät siihen. Ei, mä en pysty. Tästä lähtien Matti pelaa yksi. Mä en pysty. Rauno, jätä, ei! Tuu takas! Nyt se on vielä pelottavaa, kun mä oon täällä. Se onkin pelottavaa. Mitä se on hyvä? Mä laitan sitä eteenpäin. Ei oo koskaan pelottanut enempää. Mä menen tuonne talon sisälle. Vittuun silmät saatat totelkaa saada. Nyt ette vittu vammaskele sinua. Onko se aina? 5/5 Mitäkö mun pitäis mukaan? Mä saas puhu suomen kieltä Suomessa. Ei vittu. Eti nyt se helvetin lappu. Mä en oo löytänyt yhtä. Mitäkin ullos käynyt. Genius. Asemaa. Tuu koira, turpakki. Vielä. Sulla on aika monen. Haitsa paska. Sen toisen puolesta. TUM! Ei. Sitten mä menen hakkeen jostain muualta, mä en kestä. Ei me... Heippa! Mä siellä tankereille. Mä en löytänyt sieltä mitään. Se tunne. Ferrari on little bastard. Big bastard. Large and hard bastard. Nope. Yes. Big hard and long. I wanna suck you so hard. Not gay. Not gay. Where are you? You fuck me.
No, I fuck you. Mm. Kissa se Slendi. Sillä on hyvä persi. Poissi! Vittu määli. You fucker. Mä ammun sut. Ei se auttaisiko. Okei, mä kill. People do that. Para. No ei. En tiedä. Jei. Ne on tosi laatus. Voi vittu, mä juon tätä kohta. Vittu, mä juon tätä kohta, se on vikalla. Men taaksepäin, siellä on se puu. Mikä vasem? Ahan, tämä on vasem. Se on taakse. Taakse? Siinä se. Siinä on se puu. Pikku puu. Iso puu. Sisu pikku. Penis puu. Pumppu. Tämä pelkuri, saatana. Mitä laitatte tämmösen? Tuolla on se puu, näytä. Aa, toi meni. Vittu, haista mun paskapi tuohon. Orili! Siis sä törmäsit. Uus peli, jatka. Mä törmäsin! Click to continue. Fuck. Slenderman! Sä et nappaa mua uudet. No niin vittu peli päälle saat. Mä alkaa väsyttää. Mä en oo syönyt 2 minuuttia. Missä paski? Se on ruokaa. Jehi tuo mulle vähän kakkua ja sit vähän pizzaa. Keittiössä. Tuotanto. Siellä on se puulet. Aa, penispumppu. Vai että penispumppu löytyy täältä? Minäkin tarvii semmoista. Tiedätkö, niinku siäkin. Mä tiedän sun ongelmista. Sä voit kertoa ne mulle. Kommentiks. Paras terapia. Kerro kaikki huolesi. Tohtori Matti. Veille. Hän tekee sinusta mielisa... Ai siinä. Leave me alone. Yes, that's true. Wait a sec. Sanooko Slenderman niin... Se on Slenderman, joka sanoo mulle. Leave me alone. I'm trying. I'm trying. Ah, there it is. You fucker. You suck my... Sisko. Veli. No ei, mä tiedän, mutta se käyttäytyy samalla kuin sun pikkusiskos. Oikeastaan se on kyllä Teemu. Onko se kiss? Pittu! Se on sit täällä sivu. Ei, väärä sivu. Pittu! Don't try it. Fucker, take it! You fucker! Nyt mä en törmää sun. Nyt mä en juokse sun syliin kun pikkut. Ei tapahdu tätä. Ei. Voi. Tuolla on aita. En kato. Tai iso läski paska. Haistele mua näin. Aha, tuolla on jotain. Vittu, sinne mä en mene. Sinne mä en mene. Haista paskaa! Se on yhtä turvallista kuin mun viiksiä haistaa.
not pedophile. Mä päälle, se oli varmaan jotain niinku se vastakonta. Siellä on kuitenkin jo 60 pedaarisia siellä. Mä en tonne tankkereihin. Mä en oo noita tankkereita. Mä en oo tätä koko peliä. Tuli vähän jälkeenpäin se vitun vaikutus. Mä niinku tänk! Mä en halu katut, mä vaan haluan pois täältä. Joka ei kyllä toimi muulla tavalla kuin kuola. Vittu lukkuja saa. Tuut mun eteen ja mä otan jostain vittu perseestä AK-47 ammus. Jei! Mä löin vittu. Siis puu mä löysin. Sit panna noita vittu perseestä. Mä haluun panna noita vitu perseitä. Ei vittu, mä hakkaan tää peli. Käänny ympäri. En vittu käänny, mä ammun sen. Okei. Okay. What? Okei, okay, sääntö ei päde minuun. Mä en nyt päde. Slenderman! Come here, I wanna suck your nipples! Miks täällä on niin vitun paljon savu? Katso taaksepäin, laita valokin katso taaksepäin. Ah, näin se laitetaan. Katso taaksepäin, niin kun se laitetaan. En vitus katso, katso mun puolesta. Okei. Okay. Mikäs se on? Katso taaksepäin. Joo, mä tiedän, se on mun takana, mä tunsin sen. Tunsin sen, kun se panee mua perään. Jätkä jää niinku sokeeks suunnilleen sinne. Vittu, älä pane mua. Pois siitä vittu raiskaaja. Ihan rauhassa. Tule tänne paikkaan, tule. Okay. 3, 2, 1. Sä tiedät liikkemistä. Liikkumista. Niin poika, niin. En vitus mennä, mä pelkään tätä peliä ihan saatanasti. Pussi. Mä olen pelk... Monta kertaa se pitää vittu sanoa sua vittu ääni. Tulee se viesi. What? Mikä toi? Mä en kas lennä. Okei, mä en halu pelata tätä peliä. Sun pitää... Kah! Sun pitää vaan... Mitä? Moikka! Tuu läskit saata. Tuu läskit! Onko F2? No niin, nyt katsotaan. Tuu vitu pelo. Mä vaan menin sun syliin suunnilleen. Mä olin niin... Hyvin vittu. Ne vaan tottunut... Mistä se, missä se oli? Mä oon tottunut Raunoon siinä. Timantti Armor. Missä se on tossa... Ai mikä toi vai?
Niin siis. Niin mut mistä sen näkee ne videot? Näkeekö se? Eikö se siinä samassa? Ai mä nyt tein sen. Joo.